Häh? Hää? Okei, eli tää on nyt tällainen video, että me niinku kysytään teille, että jos te haluaisitte niinku kysyä meiltä jotain niinku yhteisöä, sitten me tehdään sellainen videopostaus yhdessä ja sitten me niinku vastataan siihen. Niin, et ihan mitä kysymyksiä ihan laidasta laitaa voi kysyä. Että tehän ne meistä vielä tiiä oikeastaan, niin se siinä onkin hyvä, että sitten voit kysyä kaikkea. Niin, mutta ei kummiskaan ihan mitään yksityiskohtaisia. Tai just sellaisia niinku harrastuksista Ei mikään, mikä sun lempiväri on, mutta jotain sanot kuitenkin, että mitä eläimiä teillä on tollasia harrastuksista ja miten teette vapaa-ajalla ja kaikkea. Kaikkea tollaista kivaa. Niin, ja sori jos nyt me matkitaan, mutta aika monella on ollut tällaisia. Niin. Et kun saatiin vaan idea nyt kun Oona tuli meille Pyökylään, niin siitä vähän innostuttiin, niin ei nyt todellakaan matkita ketään. Niin, tulee aika paljon näitä videopostauksia varmaan nyt kun innostuttiin. Niin. Pitää varmaan tehdä jossain vaiheessa joku oma videosuppauskanava. Niin. Hei, mut lähetelkää meille kummallekin niitä Kysymyksiä. Eli Repe-fanille ja Ilponille. Lähettäkää YouTubeen sinne meidän postilaatikkoon. Okei, joo. Moi Moi moi! Moi moi!